niin, tänään on mun syntymäpäivä. Mä voisin lähteä kouluun. Moi, mulla on tänään synttärit. Ai jaa, hyvää synttäriä. Kiitti. Sisälle. Ottakaa. Joo. Kun tänään mun synttärit, niin onks teillä mulle lahjoja? Ai niin joo, mä unohdin. Sori, mut mennään tunnille nyt. Ai niin joo, mäkin unohdin. Joo, mä unohdin, sori. Ai, unohdit. Hyvää päivää, oppilaat. Tänään aloitamme matikalla. Ottakaa esiin sivu 42. Eikö teillä oikeesti ole mulle lahjaa? Mut... Linda, ei saa puhua tunnilla. Anteeksi. Miksi täällä on koristeltu ja kuka? Yllätys! What? Te muistitte? Totta kai, luuliko että me unohdettiin? No luulin. Hieno kampa. Kiitos. Eipä mitään. Hieno koristeruusuke. Kiitti. Ole hyvä. Wow, tällaista mä oon aina toivonut. Kiitti. Olepa hyvä. Te annoitte hienoja lahjoja. Kiitos kun te järjestitte nää mulle. Joo, ei mitään. Ei tästä ollut vaivaa paljoa. Ja hyvää synttäriä. Mitä sä sanoit? Teillä oli hienoja lahjoja. Kiitti kun te järjestitte nää mulle. Ei kun